Linna EP 2016. No niin, jäppä. Hei, se on... Tää tulee kaikki videolle. Se mitä niinku siinä nuorisoympärillä tapahtui, niin väkivalta oli aika normaali puheenaihe ja koulun keskuudessa ainakin niin harrastettiin päivittäin. Ei se kaikki ohjaajat ja tämmöiset, niin ei ne välttämättä pysty puolustautumaan samalla lailla kuin joku oikeat valtiot tai muut vastaavat. Miten joku tekee tommoista, mutta se voi olla silleen, kun sitä tekee, niin se voi olla se voi itelle jotenkin sen niinku mielessään pitää niinku semmosena oikeutettuna tekona. Askeleeni paino oli torjuva, sortuva, horjuva, kuten synnyin koti. Nyt askeleeni paino on torjumaton, sortumaton, horjumaton. Pyydetty vain. Antakaa meille yksi kevyt askel, yksi ainoa aito hymy kasvoja vasten. Sormilla lasken, aidot läheiseni, lasken asseet ja luovuta mun käteiseni. Kädes mikki, josta en irrota, ei oo pidelyilmoja tai iltoja kun irrota otteen ja jatkat elämään, kun herätään kädet ristis kaiku kopas selällä. Linna on elämää, linna on elämää. Synnyin kehä kolmoses, veres valmiiksi kolmonen. Kuppilan pitäjät ihmeissään, musta ei tullutkaan tommonen. Unohtuhan se 2-vuotiaana pari kertaa baari ettei lasus lasten kotiin, kun ei se hukkunutkaan lapsi vetteen. Nyt puhutaan, et Johnin traumapinta on loput, jotka tuntee pelkää, että älä meistä rimma John Jovori. Tää ei oo sellainen ilta, enkä minä puhu piiristäni paha, en niin kauan kun elää linna. 16 justiin lähesin välit, mun mussi ois pitänyt olla sossutkin messis paska vitut. En kasva kipu eikä piirra omasi, sekoiteta minun ja nyt on mutsi. Vika vuosi häädin tuski, Toni lensi pilviin. Näin sut ekkaa kertaa isä lähti, jäi sisko tuomaan uutta verta. Linna herra ei oo itseä, vuosi muihin vertailu, kun prioriteetit mummin läksäreissä jälleen kertaantuu. Antakaa meille yksi kevyt askel, yksi ainoa aito hymy kasvoja vasten. Sormilla lasken, aidot läheiseni, lasken asseet ja luovuta mun käteiseni. Kädes mikki, josta en irrota, ei oo pidelyilmoja tai iltoja kun irrota otteen ja jatkat elämään, kun herätään kädet ristis kaiku kopas selällä. Alusta asti on taisteluni kanssa tanssahdellu, eikä pinnalla mitään tekemättä kelluttu. Opittu oppi taas kantapään kautta, hutera maailmaa mun jalkojeni alla. Ekat askeleet meinas mennä mukanaan sossujen, vähän niinku isoveljen. Vierotukseen mut kättäriltä kärrättiin, säälittiin, että tyttö tulee kasvaa väärin. No miten kävikään, telkien takan ette tule näkemään. Korkealt huudan teille, että tättärää, älä tuu lässyttää, kuinka käy sääliksi. Mä kaiken paskan vittu paremmaksi käänsin. Ei oo helppoa, vaik käsi kädessä enkelin vierestä rakkaimpani menetin. Ja vaik mun tulevat suunnitelmat niskaa painaa, pusken täysin kunnes mäkin olen vainaa. Antakaa meille yksi kevyt askel, yksi ainoa aito hymy kasvoja vasten. Sormilla lasken, aidot läheiseni, lasken asseet ja luovuta mun käteiseni. Kädes mikki, josta en irrota, ei oo pidelyilmoja tai iltoja kun irrota otteen ja jatkat elämään, kun herätään kädet ristis kaiku kopas selällä. Tuleva harmaa, hakuse suunta, koti piti huolen ettei puuttunut muuta. Komentanut kokemaan, siten oppinut olemaan, mut aina vierastanut vastuuta. Vaikka poika oli raasu, pää täynnä hirviöitä, lapsuuden laatu sitoo lieveilmiöitä. EASUn aluetta, vanhempien pariteetti on ainoa value, kasvatuksen kvaliteetti, mut liian monesti se mihin synnyt lokittaa, todentaa oletuksen todennäköisyydet todistaa. Kun ihmisarvo on sitä mitä omistaa, on lähtökohdat omiaan sulkemaan ovi. Jos pelis kattoo takaisin vaan säälittävä sotku, ei riman alitukset kasvualustasta johdu. Vaik mallit olis terveet ja puitteet parhaat, ei mikään välttämättä estä astumasta harhaan sua.